Ei. Ei me hymyillä ikinä. Me ollaan se. Niin. Kaikki. Katsotaan video vai sellaista sählää. Mä ollaan ihanaa. Video koko ajan. Mä oon vaan sille. Me ollaan Vihdissä Tuiken luona. Tuulen suussa ja täällä on kaksi hienoa aasia, tai on täällä montakin aasia, mutta kaksi tämmöistä isompaa. Ja hienompaa. Niin. Tässä on tämmönen tomppa mammuttiaasi. Tuike halailee se korvia siinä. Se on... Minkäs vanha se on? Jotain 6-7. 7, joo. Sitten täällä sen takana on toinen Elvis-aasi. Se on ihan tavallinen aasi. Vähän tommoa isompi. Sitten meillä on täällä mukana Emmi, mikä on pakotettu ratsastamaan ja ottamaan meistä kuvia ja videota tätä videoa varten. Ja Emmihän suostui heti, kun mä laitoin viestin, että heti oli kärppänä paikalla. 5 minuutin päästä, okei, tuun. Eli nyt me lähdetään vähän maastoilemaan aasien kanssa. Vai mitä? Ei jaksa odottaa. Ei niin, nyt mennään. Ratsastettu, mitä? 15 minuuttia? 10 minuuttia? Ja nyt me vaihdettiin Emmi selkää, koska kaikista pitää saada kuvia ja videoita. Nyt Emmi pääseekin. Pääsee juoksemaan. Kyllä. Emmi pääsee suoraan laukka suoralle ottamaan tuntumaan tuosta aasiratsastuksesta, niin minäpä kipitän tuonne. Ja te jäätte syömään vielä hetkeksi. Me syödään vielä hetki. Syötte hetkeksi. Olet nopea näin. Mä oon nopea. Aina nopea, aina valmis. Nyt lähtee. Asemissa. Sieltä ne kohta tulee. Sinne ne menee. Kovempaa kuin äsken. Ne eivät menneet kovin kovaa. Tulee auto. Jep. Ja kuvaa ajaa päin. Mitä? Ei se osu. Aasilla. Miltä se kokemus tuntui äsken, se 10 minuuttia, mitä olet nyt ratsastanut aasilla? Vähän erilaiselta. Vähän. Vähän. Miltäs? Laukkaa niin helposti, kun on ratsastuskoulu helposti. Ei, mutta eikö mene hyvin ja turvallisesti mene eteenpäin? Kyllä, ihanasti. Onko satula hirveän mukava? Siis muuten mukava, mutta nämä jalustimet on ihan ok. Niitä ei ole käännetty. On niin uudet.
Hyvä, jatkamme matkaa. Tuike näyttää nyt, miten aasilla ratsastetaan. Jee! Nyt tomppa laukkaa. Ei. Hyvä joogaa. Hei, ristikkäiset jalat ja kädet. Ristikkäiset jalat ja kädet. Hei, kun nyt sulla on saman puolen. Kotsattu. Tuike laankut. Noni. Sehän menee tosi hyvin. Tosi hyvin, sit uudestaan. Just noin. Sit. Juuri näin. Ratsastamassa. Oltiin joku reilu tunti tuolla aasien kanssa maastossa ja nyt on otettu vähän kuvia tästä aaseista ja hevosista. Tuika ratsastaa siellä tompalla. Kiipäs äsken selkää. Sitten siinä on Usva ja Tuittu aasit ja tuolta löytyy sitten hevostamma ja muulivarsa Manu. Eli Tuikalla on 6 täällä yhteensä. Ja Tuikella on ensi kesäksi tulossa 3 varsaa. 2 aasia ja 1 pikku muulivarsa ehkä.
Yes. Justa. Kuolemitta, kengättä, kannutsitta. Varusteetta. Suunta on ja ilman vapaa. Oh. Mä en osaa muokata videoihin. Se tulee aina takapäin, mutta kun sitä kattoo, niin se lähtee. Mä voin tällaista alkata sitä. Siellä se on. Ujo muu. Nyt aasitandemi ja nyt voitte kävellä eteen. Meillä on hieman painoraja-asiaa. Eikä se suostu kävelemään, kun te olette siellä. Mennään. Putkoi. Ihan hyviä semmonen. Toi, miksi seuraat minua? Tän hyvää.